No niin, moi. Se on Olavi, joka pelaa tuota. Moi. Ja hei, tykkää videosta. Ja kanava, jos et ole vielä tää jostain ihmeen kumman syytä tehnyt. Ja joo, tosiaan, elikkä meikäläinen päättää tehdä tämmöset videon, että mä kysyn teiltä, mitä te haluatte enää mun kanavalla tulevaisuudessa. Koska jos totta puhutaan, mulla ei ole yhtään ideoita. Ei yhtään. Mulla ei ole videoideoita. Eli laittakaa mulle videoideoita tulemaan. Hyvin yksinkertaista, mutta niin. Kyllä. Joo. Ja. Niin. Eli siis laittakaa vielä ehdoa. Mitä haluat, että tekisin vielä tämän vuoden puolella. Mutta joo, se on mun puolesta. Ensi video, tykkää videosta. Ja vaikka no, se olisi. Moi. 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 Moi.